Joo, mä oikeastaan mietin pitkään, että minkä hyvän opettajan mä valitsisin. Ja sitten mä päädyin uskonnonopettajani Annikki Nikuun. Ja uskonnonopettaja siitä syystä, että tietenkin siitä syystä, että hän antoi mulle kympin. Mulla ei ollut kovin monia kymppejä todistuksessa, mutta uskonnosta oli. Ja pääasiassa siitä syystä, että mä hirveästi halusin synnyttää keskustelua luokassa ja synnytinkin. Ja siitä jäi jotenkin sellainen, että se hänen tapansa suhtautua ja se ottaa vakavasti ne mun kysymykset. Niin se oli niin jotenkin vahvistavaa, että se edelleen kantaa mua. Että mä jollain lailla tajuan, että mussa on edelleen niin kuin se sellainen hyväksyvä katse. Mä sain paljon myös niin kuin ei-hyväksyviä katseita opettajilta ja ihan syystä. Mutta että hänessä oli jotain siis aivan erityistä. Ja aika jännää on se, että nyt niin kuin ihan viime vuosina me ollaan oltu yhteydessä ja ystävystytty. Ja niin kuin hän asuu eri paikkakunnalla. Mä oon käynyt siis koulut Raahen yhteisössä. Meidän niin kuin, mä oon kirjoittanut ylioppilaaksi vuonna 1974, että tästä on niin kuin todella pitkä aika. Mutta meillä on ihan sama, ikään kuin me jatkettaisiin samaa keskustelua, samaa aihetta, samaa kiinnostusta. Hän on väitellyt, tämä Annikki Niku, ja tehnyt niin kova väitöskirja, että julkaistu Tutkijaliiton semmoisessa julkaisusarjassa. Ja niin kuin, hyvin kiinnostunut maailmasta edelleen, ja mäkin olen kiinnostunut maailmasta, ja myös niin kuin, siitä maailmasta, jota me emme näe.